Hei, terveisiä Käsivarren erämaasta. Tarkkoja jos ollaan, niin Saarijärveltä, eli 12 kilsaa Kilpisjärveltä. Meillä on ensimmäinen hiihtopäivä takana. Vähän silleen niin kuin nikotelle lähti tämä meidän reissu käyntiin. Meidän piti lähteä lauantaina maastoon ja mulla oli vähän sellainen orastava kurkkukipu, joka sitten itse asiassa eilen lauantaina niin äity sitten aika tukkosaksi flunssaksi ja pidettiin yksi lepopäivä heti kärkeen tässä Kilpisjärvellä ja tänään tuntui ei nyt paremmalta, mutta ei pahemmaltakaan, joten rauhakseltaan hiideltiin tähän Saarijärvelle ja saatiin leiri pystyy, lähinnä Jere sai, mä söin lounasta. Ja tilanne on se, että mä painun pehkuihin ja toivon, että yö korjaa oloa. Katsotaan aamulla, päästäänkö eteneen vai tuleeko heti toinen lepopäivä perään. Mutta mikäs näissä maisemissa? Niin, aurinko paistaa ja päivät ollaan plussalla. Ja nyt äsken katsoit, -8 näytti mittari, aurinko joo, on laskemassa. Tippuu koko ajan. Voi olla rapsakka yö tulossa, mutta se ei meitä haittaa. Ja katsotaan huomenna, kuin meidän käy, että hiihtelettekö lähimaastossa vai päästäänkö etenemään. Ja tehtiin eilen uudet reittisuunnitelmat. Et nyt ei ole tavoite muuta kuin vaan nauttia maisemista ja unohdetaan kaikki suorittaminen jälleen kerran tästä reissusta. Katsotaan, kuin meidän käy. Rahokselta. Tervetuloa joka tapauksessa reissuun mukaan, on se sitten millainen. Mitä tahansa. Mitä tahansa. Jes. Eipä pätä. Ne. Eikä olla ihan kahdestaan vaan reissussa, vaan... No Kaisa, mutta... Hello. Hammaspesu puuhin tässä pikkuhiljaa. Ei muuta sanottavaa. Ei, mikäs tässä nautiskellessa. Moi Kais. Moi. Moi. Ollaan nyt täällä Saarijärvellä ja lähti Kaisan kanssa vähän hiihtelemään. Pidetään tässä nyt jo yksi välipäivä, jätettiin Noora huilailemaan ton vanhalle tuvalle. Katsotaan, ettei sillä toi flunssa pääsisi kehittyä pahemmaksi. Pelataan varmaan päälle. Käydään me sitten kahdestaan hiihtelemässä tässä. Mihinkä me ollaan menossa? Eteenpäin, no niin. Okei, okay, moi. Tuli meille silti joku 60 osaa vasta. Jätin pitää voikkuleipätaukoa. Hän näkyy Norjan huippuja tuolla. Ja Saana möllettää edelleen tuolla. Meillä tätä sitä melkein parikymmentä kilsaa sinne. Edelleen se vaan jaksaa siellä möllöttää. Noora kirosi sitä eilen. Että tuntuu, että olisi hiihtänyt vitusti. Ja vieläkin se vaan siinä seisoo. Vai mitä Kais? Kyllä, se seuraa. Ehkä. Joo, tuo on kuonari ja varri. Eli se kuonarin tupa on tuolla. Ja tuolla on varmaan siednovarri. Eli meko on tuolla. Tie piitä keskellä erämaata. Ei pääse eksymään, kun on viitotettu. Siellä Saarijärvi taas siitä. Laskettelu takaisin. Hyvin kuiluista. Ihan hyvin. Lämmin on. Harju paistaa. Hiki on. Mennään syömään lounasta.
tulossa 20 astetta lämmintä. Noin. Nyt se on päällä. Puhunut puoli tuntia, eikä edes nauhoita. Niin just. Huomenta Saarijärveltä. Mä oon niin sekaisin jo päivistä, mutta siis... Sitä nyt on niinku tuo... Niinku, kaksi yötä ollaan oltu tässä, eli kolmas vaelluspäivä. Mutta niinku ekana iltana jo todettiin, niin vähän nikotelle lähti tää meidän reissu käyntiin. Eli sain vähän flunssan poikasta silloin. Lähtömetreillä ja lähdettiin päivään myöhemmin ja sitten mä eilen käytiin sellainen demokratia-äänestys, jonka mä hävisin aivan totaalisesti, mutta komennettiin tähän Saarijärven vanhaan tupaan tuossa itse asiassa joen toisella puolella, niin on ne uudet tuvat, jotka on viikko sitten avattu, mutta mä tulin tänne, kun ei täällä ollut ketään, niin sai rauhassa viettää sairaspäivä ja tuijottelin hieman tummentuneita kattolankkuja, kun Kaisa ja Jere kävi tuolla tunturissa hiihtämässä ja vähän jännitin, että kuihan tässä mahtaa käydä, että sen verran heikko oli olo eilen jossain kohtaa. Ja vaikka se vähän koville ottaa, niin tänne ei kannata tulla sitä omaa terveyttään riskeeraamaan, mutta Kaisan laukusta löytyi ihmelääkettä nimeltä Duakti, joka pelasti olon eilen illalla aika hyvin ja sain yölläkin nukuttua ja en ollut niin pahasti tukossa, mitä on ollut tässä nyt viime päivinä, niin päätettiin, että lähdetään semmoinen kevyt, mitä tässä on 10 kilsaa tuonne vähän alle Kuonarjoen suuntaan ja aika tuollaista maltillista nousua, niin lähdetään vähän tunnustelemaan sille ja pistettiin tosiaan reissusuunnitelmat nyt uusiksi ja tehdään tällaisia ihan maltillisia maksi 10 kilsan päiviä ja enemmän sitä lepoaikaa kuin menoaikaa ja nämä kaksi voisi piuhottaa tuolla tunturissa, jos Kaisankaan vielä tuntuu siltä, että jaksavat sitten hiihtopäivän päätteeksi päivän ihmettelemässä, niin mennään nyt tälleen lepposasti ja pääsee edes vähän maisemia tuonne ihmettelemään. Joo. Ihan sama, missä täällä menee, kun on hienoa rauhakselta ja mikään kiire. Joo, niin lähdetään testaamaan, että kui kunnon kanssa käy, mutta aurinko paistaa ihan täydeltä taivaalta, joten heikkaan, että upea ja lämmin hiihtopäivä luvassa. Taas vaihteeksi. Sitten rasvaa naamariin ja sukat jalkaan. Sukat jalkaan ja paita pois päältä ja menoksi. Menoksi. Retkikunta, pari muuttojaa. Ready to vamos. Oh yes. Tää jännittää, mutta... Jännittää, että olo pysyisi hyvänä ja sitten, että minkälaiset rusketusraidat mä saataisiin mun verkkopaidosta. No. Se on sellainen verkkokuvio. No. Kaisa on ihan kesäfiiliksissä. Silloin oli ainoa järkevä, joka otti lippiksen mukaan. Joo, no, vähän kade. Mulla on nyt jo kuuma ja mä en edes liiku. Tonne lähdetään. Tonne jo. Lähdetään vetä. Kato, kermikkä lähtee. Ollaan lounastauolla. Lähdettiin Saarijärveltä kohti Kuonarjokea. Noustu tätä Naalivaaran rinnettä. Tämä on loputon nousu tuolta. On tultu 1,5 tuntia ja loppu ei näy. Tää on näitä, kun vähän niin kuin maali näkyy, mutta se on 5 kilometrin päässä. Se tuntuu välillä vähän pitkältä matkalta. Tuntuu joo ja täytyy tulla aina tänne asti toteamaan tämä oma tyhmyytensä, että liikkuessa ei tunnu pahalta, se on ihan ok, mutta heti kun pysähtyy tai muuta, että katsotaan mikä on illalla buuki, mutta pitää niin kuin varoa mitä universumilta toivoo, koska mä Kaisalle sanoin
viime vuonna, kun piti tulla, mutta me jäi reissu välistä, että olisipa sellaisia aurinkoisia päiviä, että voisi hiihdellä teepaita päällä. Joo. Joo, ei kiitos. Se kuulostaa ajatuksena kauhean kivalta, mutta nyt kun se toteutuu, niin hirveä soija valuu housuissa. Joo. On vähän turhan lämmin. On nättiä. Maisema on aivan mieletön tonne. Oi voi. Mä tulin tuomaan. Annoitko mä sulle leivä? Annoit. Otatko se yhden vai kaksi? No, kuinka paljon on varaa? Mä piifaan tän. Tää ei oo nyt vaan niitä, missä on turkkua välissä. Noni. Syyä vaan. Mihin mä laitoin? Tohon. Noni. Me syyä. Tuliko? No, mä heitän nyt paksuun. Homma etenee. Suksi luistaa. Maisemat paranee. Etiäpäin vaan. Hoplaa! Joo, ei tää mitään ihan pelkkää teepaita päällä hiihtelyä on. Heti kun alkaa tää tuuli puhaltaa vähän kovemmin, niin pakko vetää takkiin päälle ja huppuu päähän. Tosi kylmä viima. Vaikka aurinko paistaa, niin jos sitä äkkiä kylmä tulee, kun täällä rupeaa tuuli puhaltaa. Kohta ollaan tuolla Kuonarjoella. Tupa näkyy jo tosta ylempänä, kun oltiin tuolla. Tytöt hiihtää jo siellä. Aika komia möllykkä tuo. Muista tunturin nimeä nyt, mutta katsotaan myöhemmin. Kuonarjoki Base Camp. Vähän tuulisempi. Vähän ehtii jo tyynty. Joo, nyt heti kun sai teltan pystyyn, niin tuuli tyynty. Kuonarjoki Base Camp. Pieni tuulessa teltan pystytysharjoitus. Ei ole edes mikään myrskytuuli vielä, mutta ihan tarpeeksi kova. Ollaan niin täällä korkealla. Sai vähän harjoitusta siihenkin. Joo. Mut hyvin. Sai teltan pystyy ja kiristykset hyväksi ja sit tyynty tuuli. Sit kun kaikki oli valmis, niin, tuuli teit hieno vallin tohon ja sit se oli siinä. No nythän täällä on ihan, ajattelin, että
tultiin, niin mä ajattelin, että teltassa tulee olla sellaista. Mutta ei, nythän tää on ihan... rumpusoloa koko ajan. Niin. Hiihettiin siis tuossa Saarijärveltä 10 kilsaa, joista valtaosa sellaista loivaa pitkää ylämäkeä. Loputonta ylämäkeä. Loputonta ylämäkeä. Loputtoman sittenkin se, että tähän on tällainen aavikko nyt, kun meillä ei ollut ollenkaan tuulta ja aurinko porotti ihan suoralta pilvettömältä taivaalta, niin oli aika hiki, että ihan hirveätä vauhtia ei voinut mennä ihan sen takia, ettei halua hirveä hikeä ja sitten meikäläisen flunssa, ettei ihan hirveästi hengästy. Ja sitten tuossa rupesi, kun päästiin sen Harjanteen yli. Tultiin Viittakurusta, lähdettiin laskettelemaan tänne Kuonarjoelle, niin sitten niin. Alkoi tuulemaan ja aika kunnolla. Joo. Ja kuulemma tuossa tuli porukka, jotka lähti vielä tuonne Saarijärvelle. Oli Meikolta saakka ollut aika kova vastatuuli, mutta me ei sitä koettu tuolla toisella puolella sitten ollenkaan. Ja siis lyhyt päivä, kymppipäivä, mutta huomaa, että itse on vielä vähän toipilas. Että mulla on sellainen olo enemmänkin rupas tällä hetkellä. Mä oon siihtänyt 30 kilsaa. Ei ole niin kuin enää nyt huomaa, että menee jo tosi parempaa suuntaan, mutta joo, enemmänkin olisi sellainen, että mä olisin sellaisen, ainakin vähintään sellaisen niin kuin lyhyen puolikkaan maratonin vetänyt tuossa, vaikka vaan kymppi tultiin, mutta... Pistetään se tupaa pötköttää tässä. Joo. Saat kunnon unet. Joo. Pevätty. Jere sai hienon basecampin meille rakennettua, niin me ilmoitin, että mä ehkä parempi nukun vielä ensi yön tuvassa. Ja niin. Joo. Huomenna jatketaan sitten vähän omille poluille. Ei jatketa enää tuonne Meekon suuntaan, vaan suunnataan itään ja ihan omille reiteille pariksi päiväksi. Ja katsellaan, minkälaisia maisemia se tuo. Varmasti. Katsotaan, jos päästäisiin niin. Siellä Termiksen kautta kulkemaan. Joo. Hieno reitti varmasti. Voitaisiin haamun näyttää vähän karttaa. Niin. Joo. Näette, missä ollaan menty. Aivan. Ei ole näytetty lainkaan. Ei. Näytetään. Luottiin karttaa kuvata eilen, eli lähdettiin tuolta Luontokeskukselta liikkeelle. Hiihdettiin tuolta järvien kautta ja käytiin Norjassa ja siellä oli pilkkiöitä ja sieltä palattiin Suomen puolelle tuon Saarijärvelle. Pidettiin siellä se yksi lepopäivä heti alkuun. Paranneltiin tuota Nooran oloa ja sitten lähdettiin hiihtelemään tuolta Viittakurun kautta tänne Kuonarjoelle, missä ollaan nytte. Odotellaan, että toi usva häviäisi tuolta, päästään liikkeelle. Siellä ei enää metriikään eteenpäin. Sitten parin muuttujan kautta meillä suunnitelma rakentunut niin, että sitten tuolta Kaitasjärvelle ja jokin sinne leiri pystyy ja sieltä sitten tänne Termikselle ja siellä varmaan sitten kanssa yksi yö ja sitten viimeiseksi yöksi johonkin tänne matkan varrella, mistä sitten päästään takaisin luontokeskukselle. Eikä? Joo. Vähän lyheni alkuperäinen reittisuunnitelma, mutta harvoinpa nämä reissut menee niin kuin on suunniteltu, että jää lossut ja meikot ja haltit ensi kertaa ja lähdetään vähän omille poluille. Sitten kun näkee, että nyt ei enää mitään. Tosin tuossa se yksi kelkkakuski, joka tässä kävi, niin sanoi, että Saarijärvellä paistoi aurinko. Eli meillä on todennäköisesti vain nyt pilvi tässä meidän päällä. Jos me vähän lähdetään tuonne ja laskeudutaan, niin todennäköisesti näkyvyys paranee aika nopeasti. Syödään nyt aamupalaa rauhassa. Sitä kimpsut ja kampsut kasaa. Vai mitä, Kaisa? Kyllä, näin on. Jos löytää teltansa tuolta. Jos löytää teltalle. Sitä voi pakata. Piti tulla kuvaamaan vielä. Kävi hakee vettä täältä Kuonarjoen vedenottopaikalta. Paitsi että täällä on tämmönen vaitautti, että tupa on tuolla, mutta aika heikosti näkyy. Mut joo, tää vedenottopaikka oli ihan mielenkiintoinen.
toista metri syvä kuoppa, mikä pohjalla virtaa tuolla vesi ja ämpäri tuohon ja kauhalla sieltä vettä. Aika ahdas pieni onkalo. Semmonen mielenkiintoinen usvaa olisi. Ei tarvitse lähteä ihan hetkeä vielä liikkeelle tämmöseen whiteouttiin. Just näkyy teltalta tupa. Tän sit saa, kun mä eilen manasin sitä auringonpaistetta, niin... Ei saatu myrskytulta, mutta saatiin whiteout. Mutta mennään syömään leipää ja hyvää harjoitusta. Kepsit tulille ja kompassisuunta ja... Vamos! Heippa! Ja sairaanjännä fiilis, kun... Eikö? Ei, kun... Tonne päin pitäis lähteä, mutta... Ei auta kuin luottaa kompassiin ja kepsiin, että... Toivotaan, että ei ole joet sulia. Se on hyvän näköistä maisemaa edes. Komiato. Oh. Mennään tonne, missä on toi valkoinen näkö. Joo, tonne, sinne suuntaan ja pidetään suunta. Niin, Antti sumutanssi. Kohta kirjastuu. Meillä on ollut niin hienot maisemat tänään, että... On meinaa. En ole näin hienoa nähnytkään. Mut nyt alkaa näkymään jo vähän. Näkyy jo kiviä. Ja... Äsken... No nyt ei enää erota, mutta äsken erotti, että se on rinne. Oh, kyllä tässä silmä jo lepää, kuulkaa, tässä ihanassa maisemassa. Anni. Nyt mennään. Nyt se alkoi repäätä. Katoin, mun ahki on vähän vaarallisessa paikassa. Hä? Ahki on vähän vaarallisessa paikassa, kun lumi lentää niin, että... Ja mitä ehdotit? Voin mä heittää lisäpainoa sun ahkioon, siis ei paina tarpeeksi. Joo, päivän leiri kasaantuu. Täällä ollaan jossain puolessa välissä matkalla Termisjärvelle. Mun kellon mukaan hiihdettiin ehkä sellainen 12 kilometriä ja kaunis jokilaakso siinä tää tuolla. Kello käy jo, mitä kai sä sanoit, 7:30? Joo. Jos mä kaivasin pohjalle saakka, niin mä mahtaisin taas seisoo ihan suoraan. Mitä jos ei kaiveta tänään ihan pohjalle? Se ei. Saarijärvellä niin syvän keittiön meille, että sieltä piti ryömiä ylös. Vähän piti riittää. Kai sä sanoit, että riekot käkättää ulkona, mutta minä en kuule mitään muuta kuin sinun käkätystä. Se ei kuule mun. Keskittyy vaan valokuvaamaan. Joo, teltta saatu pystyyn ja kammat sisään ja ruvetaan tekemään iltapalaa. Lumikengilläkään ei pysy pystyssä nainen. Ruvetaan laittaa iltaleiriä pystyyn ja halusin vaan näyttää teille. Meillä on siis teltan pohjalla aina talvisin tällaista routamattoa. Tätä saa ihan rautakaupasta metritavarana. Ei maksa paljon. Muistatko Jere paljon tää maksu, kun kävit ostamassa? 15 euroa. Ja tää on nyt siis niinku... Iso pala. Reippaasti yli kaksi. Onks tää 20? 20 leveä. 2 leveä ja 2,25 pitkä. Joo. Niin 15 euroa routamattoa yleensä putkien eristykseen. Niin tää on aivan loistava talvisin teltan pohjalla, koska tää pitää sen kaiken kylmän jo ihan itsessään poissa, vaikka olisikin sitten tämmöiset jytkyt. Joo, betonivalun eristykseen, anteeksi. Minkä? Betonivalun eristykseen, pahoittelut. Mutta ettei tuu ketään Petteri korjaamaan
Mitä ei tuu? Etteikö tää Petteri tuu sit kommentteihin korjaamaan? Niin, voi olla, että tulee kommentteihin korjaamaan silti, mutta... Joo, rautakaupasta saa metritavarana ja tota, sitä on siis siitä hyvä täällä teltan pohjalla, että et jo itsessään se, että et niinku istuskelee tässä, niin ei tunne ollenkaan tota kylmää hohkaa, mikä tuolta maasta tulee, mikä sitä antaa esimerkiksi täällä iltaisin, kun ruvetaan tekemään ruokaa ja muuta, niin ei tarvitse vielä levittää niinku makualustoja tähän tilaa viemään tai makupusseja tilaa viemään, vaan voi viettää sitä iltaa tässä ihan rauhassa ja syödä ja touhuta kaikkea muuta ilman, että sieltä tulee sitä kylmää. Kylmää maasta ja sama se, että esimerkiksi jos olisi yksin, ehkä vähän pienemmässä teltassa, niin sulla on paljon enemmän sitä toiminta-aluetta tässä teltassa, kun sä et joudu kosketuksiin sen kylmän maan kanssa. Niin. Ja sitten kun kärii sen teltan sinne takaisin pussille, niin se kätevästi pysyy täällä teltan sisällä koko ajan. Ja kotona vaan leikkaa sen oikeaan mittaan, niin, me ollaan ainakin koettu, että tää on talvisin tosi hyvä lisä teltassa. Ja talvialustoina, jos jotakuta kiinnostaa, niin meillä on Expedin Versa 5R extra leveä, eli tota, vähän leveämpi kuin yleensä, niin sanottu miesten malli. Naisten mallit on yleensä 5-5 leveitä, niin tämä on 6-5 ja 9 senttiä löytyy paksuutta, että tosi mukava nukkuu. Talvellahan sitten täytyy vaan niin muistaa, että tällaisen ilmatäytteisen täyttää mielellään tällaisella ilmatäytepusseilla, mielellään ei ainakaan sitä omaa hengitysilmaa sinne pussiin, mutta tota, kun tällaisen täyttää, niin muista jättää sen tarpeeksi löysälle, koska sitten kun sä meet makaamaan sen päälle ja sun oma kehonlämpö tulee siihen, niin se ilma siellä patjan sisällä paisuu, niin jättää sinne tarpeeksi sitä tyhjää tilaa, että kun se ilma lämpee siellä alustan sisällä, niin sitten siellä ei pääse mitkään liitokset ratkeamaan eikä muuta, eikä mene pussi täten rikki, että jos sen ihan pinkeäksi puristaisi ja menisi siihen itse päälle makaamaan, niin siinä voisi tapahtua sitten haavereita. Plus on mukavampi maatakin sillä, kun se ei ole täysi, että sille, että sen saa hyvin kaksinkerroin taitettua, niin silloin se on yleensä niin kuin oikeassa paksuudessaan, ja sitten jos tuntuu, että se on niin kuin nukkuessa liian lutku, niin sitä voi sitten kyllä siinä kohtaa täytellä, mutta tällöin säästetään siltä, että sillä on kiva maata ja ei mene sitten turhaan rikki. Just syötiin päivällinen ja Jere lämmittää heti perään iltapalaa. Jälkkärileipä. Jälkkäri. Meillä on ihan siis järkyttävä määrä ruokaa mukana, mutta nämä on energiansaannisesti laskettu se meidän alkuperäisen mahdollisen haltin ja muualla seikkailun mukaan ja pitkien päivien ja mun paremman voinnin ja kaiken mukaan, niin voi olla, että täältä reissulta jää vähän ruokaa yli, mutta onneksi Jerellä on tää ruokahalu pysynyt täällä ihan ennallaan. Normivaellus. Ruokahalu. Kyllä. Koko ajan nälkä, joo. Oli aika erilainen päivä. Mut hyvää harjoitusta. Joo. Mut todella paljon hitaampaa toi liikkuminen silleen, kun ei näe mitään. Ei nähnyt kyllä sit niinku metriikään välillä. Joka puolella vaan valkoista. Koko ajan kun piti tarkistaa suuntaan. Kunnes tultiin tarpeeksi alas sitten. Niin oliko se... Pilvien alapuolelle, niin sitten alkoi tätä. Missä kuonariot jo jossain soreilussa 800? Mitä se olisi? 830? Se oli 860 olisiko ollut. No jotain sinne joo. Päin. Ja siis ihan täydellisessä whiteoutissa lähdettiin, että mitään ei kyllä nähnyt. Ja kompassisuunnalla ja siis kepsin avulla tarkastettiin aika usein. Ilman kepsiä ei olisi mitään joo, asiaa lähteä. Ei todellakaan ilman kepsiä. Saatika sitten, että meillä oli hyvä tilanne, että ei tullut. Että jos siihen olisi lisätty joku 20 metriä sekunnissa ja whiteout, niin se on sää, jolla kukaan ei kyllä liiku yhtään mihinkään. Että, mutta otettiin harjoitukseen hyvä harjoitus, että whiteout ja... kompassisuunnalla ja varmaan noin 500 metrin välein, niin varmistettiin vielä kepsistä, että ollaan siellä, missä kuvitellaan olevamme. Ja sitten kun päästiin siihen yhdelle järvelle, se oli jossain 740 metrissä. Siis 100 metriä tultiin alaspäin. Niin joo, niin sitten oltiin pilven reunalla ja sit maailma aukeni ja nyt me ollaan ehkä jossain 620. Niin loppumatka saatiin hiihtää sitten niin kuin pilvien alapuolelle, mutta kuutisen kilsaa mentiin siellä pilvessä ja oli tosi hidasta etenemistä. Kun ei ollut mitään kiintopistettä edes mihin niin ottaa suunnan, niin täytyy koko ajan tsekata,
kun se rupesi ihan automaattisesti, sen huomaa siinä, että kun pää rupeaa kääntää oikealle päin. Vaikka yrität vähän niin kuin ohjaa vasemmalla, mutta silti se vetää. Mutta hyvä harjoitus. Aina aika ajoin tuli joku kivi, mitä pystyi niin katsomaan, että mä tuijotan tota ja menen sitä kohti. Se oli 5 metrin päässä. Ja sitten taas. Vaikka näytti, että se olisi kaukana, niin se oli tosi lähellä. Mutta joo, hyvä harjoitus ja meni tosiaan aika paljon tuhraantua aikaa niihin ekaan 6 kilsaan ja loppu tulikin sitten aika sutjakkaasti tähän. Tultiin sitten meidän alkuperäisestä leiripaikasta, mitä ajateltiin, niin vähän etäämmäs vielä tänne. Tuossa oli tuollainen aika korkeahko seinämä ja siinä näkyy olevan tuollainen lumilippa, niin pelattiin varman päälle ja tultiin vähän ohi siitä ja laitettiin leiri pystyyn ja sä syöt leivän ja sitten me varmaan aika lailla Pistetään maate, koska kello on jo varmaan 9. Niin, on se jo yli 9. Joo. Niin laitetaan maate ja huomenna sitten reipas 10. Niin hiihdetään tuonne Termisjärven laaksoon. Laaksoon sitten ihmettelemään niitä. Se on varmasti hieno, jos näkee jotain. Joo, tänään todettiin, että varmasti olisi ollut tuolla reitillä hienot maisemat, jos olisi. Niin se valittiin toi reitti vähän sitä silleen, että hienot maisemat olisi, mutta tänä päivänä ei nähty kyllä yhtään mitään. Ei, mutta niin kuin todettu, niin hauska niin kuin harjoituskokemus. Mutta joo, älkää lähtekö whiteouttiin, jos ei ole kompassia ja kepsiä, millä varmasti paikantaa itsensä oikeaan paikkaan, että ei kannata lähteä leikkiin luonnon kanssa. Hyvä vetää. Huomenta. Herättiin täältä lunttilappu Koppevarin tunturin juurelta. Tultiin eilen suunniteltusti tuosta tuon Kaitsajärven ohi ja illalla, kun tarkka leiripaikka tuosta kartasta paikallistettiin. Niin ollaan tuollaisen pienen lammen järvellä täällä 667 metrissä. Ja oli aika tuulinen yö. Tosin se ei niinku telttaan kuulunut, että ainoastaan kun lähti tuolla riekkojen kanssa pusikkoja moikkaamaan, niin silloin oli aika kova länsituuli, mutta taivas selkeni yön aikana ja aurinko paistaa. Ja nyt näkee millaiset maisemat meillä täällä on. Eipäs 10 tuntia vedettiin unta aika. Ei ihan kello ympäri, mutta melkein. Ja oli aika lämmin yö. Ei ollut hirveän montaa pakkasastetta ja nytkin näytti teltan lämpötila. Teltassa siis sillä +3. +3 ja aurinko paistaa, joten todennäköisesti ulkonakin, mutta toi tuuli tuo siihen sitten oman elementtinsä. Meillä on vastatuuli tänään tuonne Termisjärvelle päin ja sulatellaan tässä parhaillaan vähän tulta, eli lunta. Lumen sulattelu käynnissä, että saadaan tuonne termareihin ja juomavettä, ja nyt kun sulatellaan lumesta juomavettä, niin lisättiin tuonne juomavesiin noin Dexal-tabletit, koska muutenhan toi sulatettu lumi, niin se tulee suoraan läpi, se ei imeydy mihinkään, joten muistakaa lumea sulattaessa, että jotain sinne veden joukkoon. Ei ollut tosiaan mitään sulaa vettä, joskus tää saattaa noita jokia mennä vähän sulina, mutta tässä ympäristössä ei mitään ollut, mutta Termisjärvellä luulisi, että siellä on ainakin joku. Siellä on varmaan kairattu reikä. Siellä on kairattu varmasti reikä, niin saa sitten sulaa vettä, mikä nopeuttaa vähän toimintaa. Talvella kaikki ottaa aikaa,
Muun muassa makuupussissa vaatteiden laittaminen. Aamulla pukeutuminen. Aamulla pukeutuminen. Tää vuoden. Riekot nauraa räkättää ja meillä matka jatkuu kohti. Joo. Kohti tuulta ja tuliperusta. Vasta tuulee. Oliko se siinä? Oli se siinä. No niin, heippa. Retkikunta, pari muuttujaa, ready to vamos, kohti Termisjärveä. Vähän tuulee. Pilvinen sää tänään. Lupaa aurinko paistaa. Kyynelet silmissä painetaan. Let's go! Ahman jälkiä löytyy. Onpa hienoa. Sieltä se on tullut. On tää aika sairaan nätti maisema. Mulla on tuolta pitkään hiidelty alaspäin. Näin kohti Termistä tuonne laaksoon. Katsotaan mistä päästään. On aikamoisia lumilippoja tuolla rinteessä. Ei mennä liian lähelle. Täällä on käynyt joku hullut vapaalaskeet laskemassa. Tuolla näkyy kaksi jälkeä tulee tultu alas tuolta. Ihan helvetin jyrkkä rinne. On ne kahjoja. Päästiin tänne Termiksen laaksoon. Aika tuule, aika huolella. Huu! Mennään tuvalle päin. Huhhuh. Tupa näkyy vihdoinkin siellä. No niin, mennäänpä tuulesuojaan hetkeksi sinne. Aika puhuri.
sulle ei ole tää naama yhtään tänään. Vähän unohtui lisätä tuota rasvaa päivällä. Tämähän on tollain viikon poikien reissussa ollut nenä. Kun mä en tee semmosen, niin mä voin feikata. Feikata. Käydä erävaassa. Etittiin Termisjärven suojasin paikka, pisti näin illaksi aika moisen myrääkään. En osaa yhtä arvioida paljon on tuulen nopeus, mutta ihan kiitettävä. Tarpeeksi paljon. Joo. Kävin Kaisan kanssa kyhämässä Kaisalle tuonne teltalle tommosen tuulisuojamuurin. Sais nukuttua ja sitten. Teltta ei pauku koko yötä. Joo, me otettiin tupa yö, koska mun olo teki tänään taas tällaisen pienen käännekohdan ja alkoi olla tuossa viimeisillä kilometreillä taas vähän semmonen tukkonen olo, niin pelataan varmaan päälle ja ollaan tuossa Termisjärven tuvassa ensi yö, mutta meillä tulee tällainen reissussa puolet telttaöitä, puolet tupaöitä. Joo, mutta taas jälleen kerran se terveys edellä ja täällä on ruuhka. Täällä oli, ajateltiin, että täällä ei ole kettää tänään, mutta täällä on hirveä trafiikki. Täällä on varastuvan puolella tommonen vapaalaskuporukka. Ja sit tuli joku, oliko niitä 4-5 nuorta sällii porukka tossa vähän meidän jälkeen. Pari muuta telttakuntaa ja... Joo, kaksi muuta telttaa tossa. Joo, trafiikki iski tänne, mutta eiköhän me tänne kaikki mahduta, mutta oli aika sellainen niin kuin kulttuurisokki tuon kahden päivän jälkeen. Joo, kun yhtäkkiä hirveän määrä väkeä. Niin, kaksi päivää oltiin tuolla, ettei nähty ketään muuta kuin Rieko ja ahman ja ketun jälkiä, niin oli vähän tällainen kulttuurisokki, mutta tuulinen päivä oli muutenkin, mutta siis maisemat oli ihan... Tänään oli maisemallisesti niin kuin upea päivä, aivan niin kuin heittämällä. Joo, oli nähtiin... Tosi hieno päivä. Tuot heti kun lähdettiin sieltä järveltä korkeuskäyrää kääntämään, niin ruvettiin näkemään Termisjärven seinämiä sieltä kaukaa, ne vaan koko ajan läheni, niin oli kyllä tosi hienon näköinen ja tuuli, niin... Tuuli nostatti sellaisia hienoja lumitrompi semmoisia pyörteitä tonne ilmaan ja hieno päivä. Hieno tosi päivä. Hyvä päivä. Joo. Oli naamassa tuntuu että on paistanut ja tullut ja tästä olisi tosiaan 15 kilsaa tonne Kilpisjärvelle ja meillä on nyt ollut tällainen 10-12 kilsaan päivämatkat tässä meidän muutamien sattumien, eikö mikä tämän meidän ryhmän nimi on? Muutama pari muuttujaa. Pari muuttujaa ryhmässä, niin ei mennä huomioon vielä ihan tuonne Kilpisjärvelle asti, että hiihellään tästä varmaan se reipas 10 ja jäädään tuonne sitten yhden järven rantaa vielä yhdeksi yöksi telttailemaan ja suunnataan sitten lauantaina takaisin autolle, niin vaikka matkallisesti matka lyheni, niin pidetään ajallisesti nyt kiinni kuitenkin reissusta. Nautiskellaan. Jep. Tui, hyvää yötä. Minä nukkuu. Tui! Miten sä rakas nukuit vinossa homeisessa mökissä? Ihan ok, jos ei nuoret pojat olis herännyt 7. Nenäs punottaa vieläkin. Sitä on vähän paksummin rasvaa tänään. Tai maski naamalle suoraan. Kelkka maski päässä, niin ei pääse. Aika kova tuuli on. Voi olla, että se vaatii. Hola, my friend! Kuin meni yö tuulessa. En menisin sanoa tuiskessa, ei siellä ollut tuiske, mutta aika kova tuuli. Hyvin. Nukuin ilman korvatulppia kuule. Oho! Pahdin siihen bum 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 bum. Joo. Joo, ja hyvin nukuit. Kyllä. Oikein. Makosesti. Hyvä. Revolaisia oli. Oliko? Oli. Näin, pari häntää. Oi. Mä kävin puoli kahden aikaa vessassa, niin silloin ei ollut. Silloin oli vaan valtava tuuli. Mutta... Mä taisin käydä puolen ajan yhden välillä, niin silloin. Can do better.
tai 3 kertaa. Mitä mulla puuttuu? Saappaat. Saappaat puuttuu. Ne on sulla jalassa. Se se oli. Tässä olisi kauhean mukava istuskella tässä tuvan edustalla. Mä voisin jäädä tähän. Aikamoinen vastatuuli edessä taas, kun lähdetään hiihtelemään. Aurinkoa ja vastatuulta luvassa. Ke? Kuuletko mua? Tässä olisi kauhean aurinkoista ja tyyntä tässä terassilla. Ei oo. Mä voisin jäädä tähän. Meillä olisi siellä aurinkoa ja hyvin navakkaa vastatuulta luvassa. Mä voisin jäädä tähän niiskuttamaan. Eikä se auta. Viimeinen kunnon hiihtopäivä. Yksi leiri vielä tehdään ennen kuin suunnataan kohti Kilpisjärveä. Kyllä se täällä vaan kovin äkkiä se keli muuttuu. Äsken oli niin kova vastatuuli, että lähdettiin liikkeelle tuolta Termikseltä. Joutui ihan puskemaan siihen vastatuuleen ja välillä puhalsi puskissa sivulta sillä, että pulkka lähti sinne liirtoon. Nyt loppu tuuli ja paistaa aurinko ja tarvitsi ottaa vaatteet pois. Ja tapahtui ihan silleen. Nanosekunnissa. Puudorotilaus tuli. Nuudeleita, edamamepapua, porkkanaa, tomaattinyhtökauraa, jotain mausteita. Ja tyttäresi 7V auttoi tekemään tämän. Oi, kukalle terveisiä. Sen täytyy olla ekstra hyvää. Nyt on varmasti herkkua. Oh, varmasti on herkkua. Kiitos, kukka. Meillä taas paskat maisemat. Nyt näkyy paraski. Tää on se sama aika. Vai mitä, rakas? Oh. Nyt etenkin parani kummasti. Katoin sinne päin. Siellä on saana ja siinä on minisaana. Lapamba.
ollaan saatu viikan illan leiri pystyy ja tässä just makoillaan ja katellaan teltan takaukosta. Mikä toi on? Takaovesta. Takaovesta maisemaa, joka avautuu tonne saannalle päin. Tästä on ehkä, olisiko tästä 4-5 kilsaa tuohon Kilpisjärvelle. Termisjärveltä lähdettiin ja aika kovassa vastatuulessa. Sai ihan puskea sinne vastatuuleen, kunnes se yhtäkkiä sit kääntyi. Niin se kääntyi ensin meidän taakke ja sitten se vähän kääntyi niinku toisesta suunnasta, niinku takaviistosta puhaltamaan. Hmm. Ja sitten jossain vaiheessa ei tullut ollenkaan ja oli taas ihan niinku teepaitakelit. Täytyy ottaa takkia pois, hanskoja kädestä. Joo, tosi vaihteleva, tosi helppo hiihto, joka tasasta pientä loivaa nousua hetkittäin. Ja tultiin tällaisten pienten järvirykelmän yli se moottorikelkkareitti, mikä Termisjärveltä tuonne Kilpisjärvelle menee. Niin se menee tuolla vähän ylempänä. Me tultiin täältä, eikö tuo Ailakkavaara? Ailakkavaaran tähän rinteen puolelle ja tästä hiihdeltiin kohti saanaa ja laitettiin, mistä tuli paras näköala, niin siihen sitten vikanilla leiri pystyy. Ihastellaan auringonlaskua ja hetki aikaa omaa rauhaa, koska tuolla Termisjärvellä oli aikamoinen ryysis päällä. Ja olen jotenkin itseä pistänyt silmään nyt tässä, kun ollaan muutamalla tuvalla pyörähdelty ja aika paljon niin kuin muita retkeilijöitä nähty, niin kaikenlaista kulkijaa kyllä. Joo, kaikenlaista kulkijaa. Hauskoja kohtaamisia, mutta ehkä itsellä on eniten pistänyt silmään se, että kuinka hepposilla ja kevyillä varusteilla ihmiset lähtee tänne. Hmm. Vähän niin kuin luotetaan semmoiseen, että hiihdetään niin kuin tuvalta tuvalle ja ei ole majoitetta mukana. Luotetaan, että on ehkä se varaustupa tai luotetaan, että autiotuvan puolella on niin kuin tilaa. Ja makuupussitkin on sitten semmoisia niin kuin tupaolosuhteisiin, että ei talviolosuhteisiin, vaan tupaolosuhteisiin. Että ahkioissa on kyllä tosi vähän niin kuin tavaraa, kevyitä ahkioita ja murtsikkasuksilla ja nousukarvoja ei ole kovin monella ollut suksissakaan. Ja se vähän pistää miettimään, että vaikka jos ajattelee tuota haltireittiä, siinä on kuitenkin niin kuin 10 kilsan välein niin kuin tupia, että onhan ne lähekkäin, mutta ne korkeuserot on niin suuria, että ne sääolosuhteet tehtiin niin kuin sinäkin aikana, niin kuin mekin ollaan tällä reissun nähty, niin ne muuttuu niin kuin tosi nopeasti ja ne voi olla niin kuin tosi radikaaleja ne muutokset. Ja mitäs sitten, kun sä joudutkin niin kuin whiteouttiin, sulla on joku valtava 20 metriä sekunnissa ja lumimyrsky ja sulla on 2 kilometriä tuvalle ja se sääolosuhde on sellainen, että se ei ole niinku järkevää se eteneminen, niin mikä se sun suunnitelma siinä vaiheessa on, kun sulle ei olekaan sitä majoitetta eikä sitä niinku riittävää makuupussia mukana, niin en yhtään ihmettele, että tänä talvena täältä on haettu ennätysmäärä retkeilijöitä, pelastettu maastosta, niin kyllä se ehkä tuohon omaan silmäänkin todentuu jotenkin nyt, kun täällä on liikkunut. Et minkä takia? Niin, että joo, vaikka olisi se niinku suunnitelma, että on vaikka ne tuvat varattu, niin silti, että olisi mukana sitten kuitenkin edes joku niinku ajatus siitä, että mitäs jos joutuukin jäämään sinne matkalle tai ne sääolosuhteet muuttuu niin radikaalisti, niin mikä se on se niinku backup-suunnitelma ja onko ne varusteet oikeasti semmoiset, että ne on luotu tämmöisiin erämaaolosuhteisiin, mitä tämä käsivarsi on. Tämä voi olla niinku tosi brutaali paikka, niin se jotenkin vähän silleen huolettaa ja niin kuin surettaa. Meillä on sitten ollut ehkä muittenkin edestä ruokaa ja meillä on ollut. Nyt se vähän ammattipuolesta tulee niin, se semmoinen, että varautuu kaikkeen ja varsinkin tämmöisessä paikassa, missä ne keliolosuhteet voi muuttua ja ne voi olla ihan mitä vaan, niin se vähän täytyy varautua mihin tahansa olosuhteisiin.
Joo, korjausvarusteet on aika kattavat ja talviteltat ja talvimakuupussit ja sitten on vielä 3 vuoden ajan makuupussit, että tarvittaisiin niistäkin saa lisälämpöä ja vara-alustaa on mukana ja että jos menee rikki ja muuta. Että, ja sitten että moni on tuolla, yksi pariskunta sanoi, että kaivavat sitten lumikuopan, jos tulee kriittinen tilanne, niin se on tosi hyvä suunnitelma. Mutta onko sen sitten käytännössä oikeasti testannut, niin se on sitten eri asia. Ja se voi olla haastava tilanne sekin sitten semmoisessa kovassa myrskyssä. Sen sijaan, että sulla olisi se teltta ja niin kuin hyvät varusteet sit siihen, että jos sä joudut jäämään maastoon. Mutta semmoisia ajatuksia ja pohdintoja tuossa tänään heräs, kun ihmisiä seurasi. Mutta kukin tietty tyylillään, mutta ehkä se itsellä se turvallisuus korostuu niin paljon. Ammattisairaus. Vika aamu. Mitenkä nukutti? No toi tuuli piti aika hyvin hereillä. Oli aikamoinen myrskytuuli. Myräkkä. Ja vastavuoroisesti niin mä en olisi herännyt, jos et olisi lähtenyt käymään ulkona. Mä olisin nukkunut ihan täysin sen läpi. Mä en nukuin aika lailla. Se oli ainoa hetki, kun mä heräsin yöllä, oli se, että mä en siihen tuuleen, vaan siihen, että sä pompit mun patjalla. Niin. Se on kyllä aika jännä, kun sä heräät yleensä ihan kaikkea. Ei, mä olisin nukkunut autuasti ja sit kun sä tulit takaisin, olit jäänyt kiristää kaikki teltan remmit, joissa ei ilmeisesti ollut kiristettävää, se vaan oli... Ei. Mä kävin vaan varmistaa. Joo, kaikki oli ihan ok. Ja sit sä tulit takaisin ja sit meni varmaan 10 minuuttia sit aivan tyyni. Joo. Se niin kuin loppui kuin seinään se tuuli. Hetkellisesti ainakin. Kyllä mä pari kertaa heräsin sit, puhalsin taas ihan hyvin. Ei mitään tietoa. Mä oon sit nukkunut aamuun asti. Mä heräsin tossa 1,5 tuntia sitten. Mut joo, kunnon myräkkä oli yöllä. Kuvasko on viimeisen yö. Erämaa hyvästeli meihin. Niin, en tiedä. Ihan mun tämän reissun parhaiten nukuttuja öitä. En ole paremmin nukkunut tässä reissussa, kun nukuin tänä yönä. Mutta nähtävästi mulla on sellainen, niin kuin, kotona laittaa hirveät myrskytuulet soimaan niin takaa, että mulla on niin kuin, joo. Hyvä työune. Hipsi. Mä toivon jotain. Tuossa. Aggressiivinen puhelu. Viimeisen leirin purku. Lähdetään kilpparille syömään hamppareita. Oli hieno. Hieno paikka tämä paikka. Tämä reissu hienoin leiripaikka ihan heittämällä. Toppaukset paikallaan. Joo. Retkikunta, pari muuttujaa hyvästelee nyt tämä erämaa tällä kertaa. Meillä on vielä yksi hurja pusikkolaskettelu tuohon Kilpisjärven luontokeskukselle auton luo ja siitä jatketaan Muonion saunomaa. Joo. Kiva päästä pesuille. Aika aromit täällä paidan alla nyt. On ollut kuuma päivisin ja ollut kuuma öisin, niin siitä voi päätellä, mikä on
Onneksi mulla on ollut nenä tukossa suhteellisesti koko reissun. Niin. Päivät on ollut sillä tavalla, että on ollut kylmä ja kuuma välillä vähän niin kuin samaan aikaan. Hiki ja kylmä samaan aikaan, kun, sit kun tuuli yllättää, niin sitten tulee äkkiä viluja. Kyllä. Mutta hieno reissu sitten loppujen lopuksi pois lukee tuo Nooran kondiksen, kun vähän lunssaa ja sen takia reittisuunnitelmakin muuttuu siitä. Meillä nimi pari muuttuja tälle meidän retkikunnalle. Mutta niin, palkitsi maisemissa sitten kuitenkin toi vaihtoehtoinen reitti. Niin aina se vähän kirpasee, kun on miettinyt, että jonnekin menevänsä, että joutuu muuttamaan. Mutta eipä me olla yhtään sellaista reissua tehty, missä aina ei joutuisi niin kuin jonkun olosuhteen takia jotain muuttamaan. Ja hienot maisemat oli joka tapauksessa ja ilmat suosi. Ja Kaisallakin taisi olla ihan kivaa. Hieno reisu! Ihanaa, että sain jakaa sen teidän kanssa. Ihana Kaisa. Hieno reissu Kaisallakin. Joten olemme tyytyväisiä ja lähdetään metsästään burgeria ja sitten pakkaudutaan kaikki autoa 3 tunniksi ja katsotaan minkälaiset aromit saadaan. Aromipesä. Saadaan aikaiseksi. Joo. Kiva, että olit mukana. Erityisen kiva, jos jaksoit katsoa tänne asti ja käy tsekkaa meidän Instagram-tili Kelo Outdoors. Löydät meidät myös Facebookista ja olisi kauhean kiva, jos kävisit tsekkaa myöskin meidän verkkosivut. Laitetaan tiedot johonkin tähän. Taas siihen jo. Joo. Seuraava reissu. Heippa.